8, Nikolai Kristal, Kultaa ja Toni Hattola, Suomi. Thank you.
Matala 3 voittaja Heikki Antunen, Joensuun Voimalukero. Ja päivän lopun ottelut käydään siis ykkös- ja kakkosmatolla. Kolmosmatolla ei tule enää otteluita. Antola yksi voittaja, Kaarjari Kinnala, Ruotsi. Antola yksi, ottelu numero 141, Aleppi Kanada, Bulgaria, Dutch ja Saajan, Neuvostoliitto. Matolo 1, ottelu numero 141, Valentin Kamela, Bulgaria, Ruotsi ja Saajan, Neuvostoliitto.
rubber skating. Jukka varmaan kova sinäisyys kohtaa. Ja vuorostaan Salopuro saa varoituksen paskeista kakkosmatolla Risto Salopuro maajoukkueesta voittaa matsi voittaa piste 5-2.
Patola 2 voittaja, Frank Wagenholm 4. Matola 2, ottelu numero 145. Günther Reinhel, DDR, Jukka Loikas, Helsingin painimiehen. Valo.
Thank you.
Katala yksittäistäjä, Rötsi ja Säijän Neuvostoliitto. Ja Matala kaksi, voittaja Keijo Pehkonen, Heinolan isku. 8 kiloasioista 5 ja 6. Matala kaksi on ottelu numero 156. Antti Hirvonen, Joensuun voimailukerho, Hanno Edelmark, Suomi. Lääkäri Matala 3. Matala yksi voittaja Pasi Kuustinen, Ylä-Pikkulan kipinä. Matala yksi, illan viimeinen ottelu, ottelu numero 157, Virosta Starek, Tšekkoslovakia, Günther Reinhel, DDR. Ja välittömästi tämän viimeisen ottelun jälkeen lähtee linja-auto hotelliin, toimitsijat ja tuomarit samaan kyytiin. Ja ottelut jatkuvat siis huomenna kello 12.00. Thank you.
Matala 2, voittaja.